No niin, Anna. Nyt sinä saat olla minun oppaani. Kerro kaikki, mitä tiedät Suomenlinnasta ja sen historiasta. Voi ei. No minä kerron, mitä muistan. Suomenlinna on 4 saarelle rakennettu linnoitus Helsingin edessä. Rakentaminen aloitettiin 1700-luvun puolivälissä, jolloin Suomi oli Ruotsin itäinen maakunta. Voisitko puhua vähän kovempaa, ole hyvä? Tuonne ei taida oikein kuulua. Oho. Suomen itärajan takana oleva Venäjä huolestutti Ruotsi-Suomen kuningasta. Ja hän rakennutti linnoituksen vahvistamaan valtakunnan rajan. Suomenlinnaa rakennettiin yli 40 vuotta ja valmistuttuaan siitä tuli Helsingin ja Turun kokoinen kaupunki. Vaikea kuvitella, että tämä oli itsenäinen kaupunki, vaikka täältä on vain 15 minuutin matka Helsinkiin. No siihen aikaan välimatkat olivat aivan eri asia. Muuten Helsingistä tuli Suomen suurruhtinaskunnan pääkaupunki nimenomaan Suomenlinnan ansiosta. Sen uskottiin takaavan pääkaupungin turvallisuuden. Mielenkiintoista. Mutta mikä Suomenlinnan asema nykyään sitten on? No nyt tämä on kulttuurikeskus ja helsinkiläisten virkistysalue. Voit varmasti kuvitella, miten ihanaa täällä on kuumana kesäpäivänä. Suomenlinna on Unescon luettelossa muistomerkkinä ainutlaatuisesta sotilasarkkitehtuurista. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupungin on pakko pitää alue hyvässä kunnossa. Täällä on paljon restauroituja rakennuksia, joissa pidetään erilaisia kulttuuritapahtumia. Etenkin teatteri, musiikki ja kuvataide ovat hyvin esillä. Luonto ja kulttuuri yhdistyvät täällä ihanteellisella tavalla. Jos tänne tulee museoon tai teatteriin, ei voi olla nauttimatta saarten kauniista luonnosta ja merestä. Jos taas tulee ulkoilemaan, voi pistäytyä ohimennen jossakin näyttelyssä. Ja tänne on lyhyt matka keskustasta. Talvisin täällä on varmasti hiljaista. No tietysti hiljaisempaa kuin kesällä, mutta kaikki museot ovat auki myös talvella. Sitä paitsi täällä on noin 1000 vakituista asukasta. Ja talvella tänne pääsee myös jäätä pitkin. Jäätä pitkin? Minun tekee mieli jäätelyä. Tuolla on kioski. Otatko sinäkin Valion lakritsijäätelön? Minä tarjoan. Nyt sinä saat olla minun oppaani. Vaikea kuvitella. Ja tänne on lyhyt matka keskustasta. Minun tekee mieli jäätelöä. Tavataan taas.